Eli ensinnäkin tosi paljon kiitoksia, että olette päässeet paikalle tänne. Meillä on aivan uskomaton vieraskattaus. Ja olisiko vaikka liikenneneuvos Saara Jääskeläinen niin sieltä suunnasta sitten aloittaa esittäytymällä ja hyppäämällä heti sellaiseen teemaan kuin mitä tavallinen järkiautoilija voi tehdä osallistuakseen liikenteen energian murrokseen. Eli käytännössä kun meillä on tässä kuitenkin tavoitteena olla aika lailla ihmistä lähellä, vaikka puhutaan varmasti isoista asioista, niin ihan sille konkretian tasolla, että vähän niin kuin mitä itse tekisit tai olette tehneet. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Olen tosiaan Saara Jääskeläinen liikenneviestintäministeriöstä ja työkseni teen näitä tieliikenteen energiaan liittyviä asioita. Ja jos ajattelee, mitä itse olen tehnyt tai mitä kuka tahansa voisi tehdä niin kuin, liikenteen energiankulutukseen ja päästöihin vaikuttamiseksi, niin ensimmäinen asia on varmaan se, että miettii sitä, että kuinka paljon autoilee. Eli muitakin vaihtoehtoja aika usein löytyy. Pystyy kävelemään, pyöräilemään tai menee joukkoliikennevälineillä ainakin osan matkoista. Mutta sitten niillä matkoilla, kun nyt sitä autoa sitten tarvii, niin varmaan se pääpointti on se, että miettii sitten sitä, että minkälainen auto on. Ja tästä varmaan keskustellaan tässä vielä paljonkin, että en ehkä siihen enää sen enempää vielä tässä esittelyssä lähde. Kiitos. Kiitos paljon. Ja unohtikin tuossa sanoa, joka ei ehkä nyt tällä kohtaa vielä ollutkaan niin relevantti, että saa myös kehua, jos sattuu edustamaan jotain semmoista tahoa, joka nyt sitten tekee jotain ratkaisua, niin tässä vaiheessa nyt saa sitä kehua, kunhan ei mollaa muita. Koska sitten sulla. Joo, Matti Oksanen Gasumilta, Gasumin biokaasuliiketoiminnassa nyt viimeiset 2 vuotta rakennettu. Mutta siellä liikkumisessa, niin se on tietysti tärkeä asia. Ja mä edustan niitä harvoja espoolaisia, joidenka mielestä tämä uuden metrolinjauksen jälkeen uudet bussilinjat oli hyvä juttu. Meiltä pääsee aika nopeasti metroasemalle ja juniorit kulkee harjoituksiin julkisella liikenteellä ja se on tärkeää, että lapset totutetaan käyttämään julkista liikennettä jo kouluikäisenä. Omalta osalta tietysti mun täytyy työnkin puolesta liikkua jonkun verrankin tien päällä ja kesämökkimatkoja ja tällaista. Ja mä kävin hakemassa keväällä Ruotsista käytettynä 3 vuotta vanhan biokaasukäyttöisen auton. En halunnut ihan uutta autoa ostaa, mutta ajan nyt sellaisella. Ja se on sellaista arkipäivän kiertotaloutta siinä Etelä-Espoossa, että mä asun kivenheiton päästä HSY:n jäteveden puhdistamossa, mistä kun meillä vetää kotona vessan, niin tuotokset menee sinne jäteveden putsarille ja ne mädätetään siinä ihan vieressä ja sen jälkeen sitä länsiväylän toiselta puolelta saa käydä tankkaamassa sen polttoaineen omaan autoonsa. Se on tällaista niin kuin jokapäiväinen kiertotaloutta. Mahtavaa. Kiitoksia Matti Gasumilta. Sitten meillä on seuraavana vuorossa yhteiskuntajohtaja Mika Aho, ST1. Joo, kiitoksia. Mikä on nimi ja ST1:ltä tuon. Mä oon varmaan se ilmastosyntinen tietyllä tavalla. Keski-ikäinen mies, hieno suuri auto, käyttää sitä omien tarkoituksiinsa liikaa. Ja valehtelisin, jos väittäisin, kuten Lauri sanoi, että mä olisin tehnyt merkittäviä ilmastotekoja. Toki mulla on ollut 10 vuotta Flexifuel-auto, ja siinä tietysti se idea on biopolttoaineiden käyttäjä, mitä ST1:n tapauksessa näitä on tehty jätteistä ja tähteistä juoksen 10 vuoden ajan. Ja harmillinen sinällä, että niitä Flexifuel-autoja ei ole tällä hetkellä myynnissä, koska tuotetta polttoainetta olisi tehty tarjolla. Pakko sanoa, että hieno juttu, että ottaa tämmöisen niin kuin ehkä jopa itse ruoskivan asenteen. Ja sitähän myöskin muun muassa Riku Rantala teki tuossa vähän aikaa sitten blogissa ja sanoi, että laittakaa minut ruotuun. Ja katsotaan, mihinkä me tänään päädytään tässä. No niin, sitten meillä on seuraavana Sirpa Pietikäinen, europarlamentaarikko. Olkaa hyvä. No ainakin lentää ihan liikaa.
ja yrittää työkseen sitten tehdä energiapolitiikasta ja kiertotaloudesta ja myös liikenteestä kestävää tuolla regulaation puolella. Mitäkö mä itse teen? Mä käytän julkisia aina silloin kun mahdollista. Tänne tulin junalla ja täältä lähdöstä lentäen eteenpäin. Omalla autollakin toki kuulien vanha Volvo silloin kun julkisia ei ole. Sellainen hyvä vinkki on, mitä yrittää noudattaa kaksi. Toinen on se, että valtaosa automatkoista alle 6 kilometriä. Jos silloin voi ottaa jalat alle sananmukaisesti, en minäkään tee silloin, kun kaivin, kun ruuat tai tavarat aina. Mutta silloin, kun on se pari litraa maitoa ja leipä, niin ihan hyvin voi tehdä hyötyliikuntaa. Ja sitten se toinen on, että mieti mitä ostat. Koska iso osa siitä liikenteen suoritteesta tosiasiassa tulee siitä tavaroiden rahtaamisesta paikasta toiseen. Erittäin hyvä pointti. Varsinkin jos rahdataan sieltä toiselta puolta maailmaa tai Eurooppaa. Niin ja varsinkin jos on lyhytaikaiseen käytöön. Säilykipurkki tai kertakäyttötavara tai jotakin tällaista. Aivan. Okei, hyvä. Kiitos. Ja sitten viimeisenä, mutta ei varmastikaan vähäisimpänä, koska minut myös lasketaan mukaan, niin johtaja Tero Erä, Fortum Charging Drive Suomi. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. No mä tuun yllättäen sähköisen liikenteen puolelta ja meillä on käytännössä rakennettu julkista latausverkostoa, latauspalveluita Suomessa, Ruotsissa, Norjassa. Viime syksystä alkaen myöskin Intiassa avaus ja sitten tarjottu digitaalisia palveluja lataukseen liittyen 16 maassa Euroopassa tällä hetkellä, eli koitettu saada sitä myöskin kansainvälisempää toimintaa. Noita vinkkejä ja kysymyksiä ihan sen arjen autoiluun, niin varmaan semmoinen, että katsoo vähän omia käyttötottumuksia, että minkälainen on vaikka se tyypillinen auton käyttö, jos auto on käytössä paljon ajaa päivässä. Tässä oli hyvä pointti, että aika lyhyitä matkojahan ne monesti siinä arkiautoilussa on. Tarkastelen näitä omia tottumuksia ja sitten käy ehkä kokeilemassa näitä uusia käyttövoimia, että mikä sopisi itselle ajamassa niitä autoja, lukee niistä vähän. Mietin, että mikä voisi olla semmoinen seuraava auto, niin se on varmaan semmoinen käytännön harjoitus, mikä on hyvä tehdä. Sitten kakkosautoilu on ehkä semmoinen, että voisiko säästää kustannuksia, jos perheessä on 2 autoa, niin mitä nuo uudet liikkumisen palvelut, pystyisikö luopumaan jossain vaiheessa toisesta autosta, siirtyy sitä kautta asteittain palveluihin. No, tämmöisiä heittoja ainakin. Omasta autoilusta, niin mä ajan ladattavalla hybridillä, itse arkiajan ja sitten koittanut tehdä niin, että meillä on tämmöinen täyssähköauto toimistolla yhteiskäyttöautona, niin tehnyt oikeastaan niitä ajan mahdollisimman paljon sillä ja varsinkin näitä vähän pidempiä matkoja Tampereelle, Turkuun, Savonlinnaan tehnyt työreissä tässä kuukauden parin sisään ja hyvin se sujuu täyssähköautollakin. Kiitos.